Moi kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään tämmönen pieni update-video, kuten varmaan huomaattekin, niin meikäläinen on saanut ajokortin takas. Ja nyt kelpaa taas ajella Audi R8:lla. Vähän tosta ajokortin menetyshommasta, niin tosi paljon tuli kyselyitä siitä, että millä alueella mä ajoin, paljonko oli ylitys ja niin edelleen. Niin käydään ne tässä videossa läpi. Ja sitten myöskin vähän, että kuinka kauan mulla nyt oikeasti oli toi kortti hyllyllä ja minkälainen se prosessi niin sanotusti oli. Elikkäs, ajokortti lähti tosiaan kesäkuun viimeinen päivä. Se oli oikeastaan se sama päivä, kun mulla alkoi kesäloma. Eli mun loma meni ja paras ajokausi meni pitkälti siinä. Sitten sivusuun. Oltiin Petrin kanssa tulossa Lempäälästä ja siinä sitten poliisin tutkaa lievää ylinopeutta tuli vedettyä. Moottoritiellä ajettiin, vauhtia tai rajoitus oli 120. 166 ajoin tutkaan, eli 46 kilometrin ylitys. Mutta sittenhän aina se jonkun marginaalivähennys tai mikäli onkaan, 3 kilometriä. Eli 163 kilsaa oli sitten se virallinen ylinopeus, eli 43 kilometrin ylitys. Sakot siitä tuli totta kai ja kortin poliisi otti saman tien silloin mukaan ja antoi mulle ajoaikaa vielä sen päivän loppuun saakka, että mä pääsin kotiin ja niin edelleen. Eli 43 kilometrin ylinopeus 120 alueella, sitä tosi paljon kysyttiin siinä edellisessä videossa, missä kerroin, että ajokortti tosiaan lähti. Poliisi silloin sanoi näin, että 2 viikkoa menee siinä, että tulee päätös siitä, kuinka kauan mun kortti on hyllyllä. 2 viikossa ei kuulunut yhtään mitään. Sitten meni heinäkuu siinä lomaillessa. Tai no, lomaillessa, jos rehellisiä ollaan. Ja olikohan 4 tai 5 viikkoa jo mennyt, eikä ollut mitään kuulunut. Niin mä sitten soitin sinne suuntaan. Sieltä vastasi tämmönen naispuolinen henkilö. Joku asiakaspalvelija tai jotain. Ja mä sanoin henkilölle näin, että poliisi tosiaan ilmoitti, että 2 viikon päästä pitäisi päätös tulla. Mutta nyt on 4-5 viikkoa mennyt jo. Mä en muista enää tarkalleen kauan siinä kohtaa oli aikaa mennyt. Että ei ole mitään kuulunut. Ja tämä naishenkilö sitten sanoi, että vähän voivotteli siinä, että kun poliisit on vähän liian optimistisia noiden suhteen. Että nyt varsinkin on ollut niinku ruuhkaa tosi paljon. Että ilmeisesti näitä ylinopeustapauksia on ollut tosi paljon. Niin niitä tietysti käsittelyt silloin venähtää, kun niitä tosiaan paljon jonossa, mutta joka tapauksessa niin sanoin ihan suoraan, että se 2 viikkoa on tosi niin kuin optimistinen aika sanoa. Ja mä sitten kyselin, että onko se niin kuin, muistaakseni, että tästäkin on vähän aikaa, niin nyt ei muista enää niin hyvin, mutta että onko se niin kuin siirtynyt tavallaan sinne käsittelyyn tai jotain, ja siinä kohtaa se ei vielä ollut siirtynyt. Aina tätä kysyttiin kanssa paljon, niin tosiaan sakkolappu mulle kirjoitettiin saman tien, samana päivänä kun kortti lähti. Mutta eli sitä mä en tavallaan joutunut odottaa, että kuinka iso se sakko on. Sitä multa tosi paljon kysyttiin. Mä en tiedä sitten, voiko jossain tapauksessa olla niinkin, että sitä itse sakkoa joutuu venailemaan. Myöskin erikseen pidemmän aikaa, mulla ei ole ikinä ennen kortti lähtenyt, niin ei ole kokemusta tästä asiasta. No samalla siinä puhelussa tämä naishenkilö sanoi, että kyseli vähän mun tilanteesta ja näin. Ja sanoi, että kannattaa laittaa vapaamuotoinen sähköposti sinne suuntaan, missä kertoo vähän siitä, että minkä takia ajokorttia tarvii. Mäkin tarvii auto oikeastaan joka ikinen päivä ihan töiden takia. Töiden teko meikäläiselle on vaikeeta ilman ajokorttia. Niin tää henkilö kertoo, että laita vapaamuotoinen sähköposti, kerro sun tilanteesta ja jos on työnantajalta mahdollista saada jonkinmoinen todistus siitä, että ajokorttia tarvii, niin liittää sen siihen mukaan. No mä sain työnantajalta semmoisen todistuksen ja mä myöskin kerroin muuten. Mä tosiaan teen muitakin töitä kuin pelkästään palkkatyötä ja näissä muissakin töissä tarvitsen autoa, niin kirjoitin sinne vapaamuotoisen sähköpostin ja laitoin menee ja sitten jäi oottelemaan. Tää tapahtui varmaan 2 viikkoa sen jälkeen, kun mä olin sinne päin soitellut ja kysellyt, että missä se kortti viipyy tai se päätös viipyy. Puhelimessa tää henkilö sanoi, että sieltä tosiaan tulee sitten ihan postilla kirje, kyllä sitten kun asia on päätetty. Ja mä jäin sitten oottelemaan sitä kirjettä. Joku mulle kommenteissa sanoi siinä edellisessä videossa, tai aika monikin sanoi sitä, öljyä pitäisi lisätä koneeseen. Aika monikin sanoi sitä, että kannattaa tsekkailla Trafin sivulta,
vähän, että sinne päivittyy ekana se, että kun tavallaan se päätös on tehty siitä, että kuinka on kortti on poissa, niin se oli sitten varmaan jo 20. päivä elokuuta aika lailla, kun mä ajattelin, ei ollut mitään kuulunut vieläkään, mä ajattelin, että mä tsekkaan se trafi, että näkyykö siellä mitään. Ja siellä oli tämmöinen päivämäärä, kun 10.8. olisi niin kuin tullut ajo-oikeus takas. Ja mä joskus 20 päivä sen sieltä bongasin. Mitään kirjettä ei ollut tullut siihen mennessä. No sitten mä ajattelin, että kun se oli vähän niin kuin tulkinnanvarainen joka tapauksessa siellä trafissa se niin sanottu päätös. Mä yritin parin kertaa soittaa sinne. Siinä oli jotenkin silleen hölmösti, että kun siellä oli jono, kun sinne asiakaspalvelu yritti soittaa. Tai mikäli jää olikaan, en mä tiedä oliko se asiakaspalvelut varsinaisesti, mutta joku paikka, mikä, joku numero, mikä mulle annettiin. Niin sinne kun yritti soittaa, niin siellä oli jono, mutta se puhelin ei suostunut, tai siinä puhelussa ei niinku voinut jäädä siihen jonoon odottamaan omaa vuoroansa, vaan se katkaisi sen suoraan. Et mä en tiedä mikä idea siinä on, mä yritin sinne monta kertaa soittaa muutamana päivänä. Mutta tosiaan kun mä jonoon päässyt, niin mä en ikinä saanut sieltä, tai mä en pystynyt jonottaa siinä puhelussa, niin mä en ikinä saanut sieltä ketään kiinni. No sit meni muutama päivä sen jälkeen, niin tuli sitten ihan virallinen päätös postissa. Sanotaan, että siinä meni varmaan 10 päivää siitä, että se näkyi trafissa siihen, että mulle postista tipahti tää kirjekuori, missä sitten kerrottiin, että ajokortti voi käydä hakemassa. Eli sille aika hölmö. Mä olisin voinut hakea kortin niin kuin ainakin viikon, no 10 päivää aikaisemmin jo. Mutta koska sitä päätöstä ei postilla tullut, niin mä en ollut ihan satavarma siitä, että voinko mä sitä hakea. Niin siinä tavallaan niin kuin ihan turhaa. Ei ajanut autoa, vaikka olisi voinut ajaa. No näin, sitten mä kävin hakemaan se kortin ja homma kunnossa. Eli kortti on nyt jotain muutamia päiviä ollut meikäläisellä. Mä en tiedä, miten epäselvästi mä onnistun tätä selittää. Mutta tosiaan niin kuin paljon joutuu odottelemaan, mitä on tapahtunut. Ja sitten jotenkin se, että trafista näki sen päätöksen 10 päivää aikaisemmin. Ja niin kuin mulle postiluukusta tipahti se kirje. Niin mun mielestä se oli vähän niin kuin rehellisesti niin puhtaasti hukkaan heitettyä aikaa. Mut joo, nyt on kortti takaisin ja voitais autolla ajella, pääsee töihinkin kulkemaan vähän paremmin, niin homma on siltä osin kunnossa. Moni myös kommentoi, että on itselläkin kortti hyllyllä ja venailee päätöstä, niin kannattaa tosiaan seuraa sitä Trafin sivua, koska sieltä luultavasti saat sen päätöksen aikaisemmin kuin siitä, että venaat sitä kirjettä kotiin ja tähän tapaan. Nyt kun mulla on kortti, niin pääsee taas onneksi ajamaan autoja, niin katsotaan tässä lähiaikoina, mä yritän tehdä. Mulla on muutama auto, mistä mä haluaisin koeajovideon tosi kovasti tehdä, niin rehellisesti nyt aika kiireinen vaihe elämässä, mutta yritetään löytää aikaa myöskin näille videoille. Mulla on muutamia videoita onneksi valmiiksi kuvattu, niin niitä pystyy julkaisemaan tässä sitten lähiaikoina. Mitä videoita on tulossa, niin no R8:sta tulee muutama video piakkoin. Sitten tulee mielenkiintoinen video, missä on huomattavasti uudempi R8. Se on hyvä video, sitä kannattaa odottaa. Ja tosiaan sitten niin kuin sanoin, niin jonkinmoisia koeajovideoita pitäisi sitten myöskin päästä tekemään. Niin ja sitten sen verran, että jotka mun kanavaa aktiivisesti seuraa, niin tietää, että vähän aikaa sitten ostin uuden asunnon, niin itse senkin takia tässä on ollut paljon kiirettä, koska meillä on siellä remontit käynnissä ja niin edelleen, niin asunnosta tulee myöskin semmoinen update-video jossain kohti, että mitä sinne ollaan tehty ja mitä sinne tullaan sitten vielä sen lisäksi tekemään. Mutta tässä kohtaa mulla ei varmaan ole sen ihmeellisempää sanottavaa. Kommentoikaa taas alas, mitä mieltä olette tästä videosta. Tää nyt ei tosiaan kummonen video ollut. Ei se mitään, kommentoikaa silti. Ja jos tuohon ajokortin menettämiseen tulee vielä muita kysymyksiä siihen liittyen mieleen, niin kysykää ihmeessä tuo kommenttikentässä, niin mä vastailen parhaani mukaan. Muistakaa myöskin laittaa peukku ylös. Muistakaa myöskin tilaa mun kanava. Niin pysytte aina ajantasalla, kun mä lataan uuden videon. Aina sen verran pakko sanoa, että nyt kun kerran menetti ton kortin, niin sitä ei kyllä halua uudelleen kokea. Niin jos ollaan rehellisiä, niin on sitä tullut ajettua aika paljon rauhallisemmin. Mutta ei mitään. Kiitos paljon, kun katsoitte. Nähdään taas seuraavan videon parissa. Moi moi!